jo perhosta. Tää tuli! Missä? One shotti. Your squad made it to the safe zone. En nää sinkertään mitään. Koina. Tosta pääsisin snööreen. Need recon overhead. Taas on käynyt. Mä kuolen. Levetti tulee perästä. Aro. Hyvä, hyvä, hyvä. Nyt on sieltä kontrollinka. Pitkä kun ei oo pizza. Oispa pizzaa. Toimii aika moneen tilanteeseen. Siitä kuule kauppa ja avot. No, sen on pakko hyppää. Sun ei. Sä näet ton laser. Hyvä. Just näin, just näin. Sulla ei ollut munia kuitenkaan, ei. Ei. No. Hyvä. Nice, hyvä. 4. voitto. Pitäisikö lopettaa tähän sitten? Enpä sitten. Ei ku, mä voin sen melkein. Okei. Okay. Nyt olisi alkaa vähän rauhoittua. Se voi olla. Vähän ottaa tuolla ikävästi riilasta. Okei. Okay. Okei, okay, nyt mä voitin.